Tällä kertaa haudatut lähtee tien päälle. Matkamme kulkee Piippolasta Nivalan kautta Haapajärvelle. Matkan varrella kohtaamme 3 hyvin erilaista suomalaista. Kirjailija Pentti Haanpään, presidentti Kyösti Kallion ja hiihtäjä Mika Myllylän. Kuvauspäivä valkeni harmaana ja sateisena. Ja sellaisena se myös pysyi. Vettä tuli välillä vähän ja välillä vähän enemmän. Mutta kamera oli mukana ja matka suunniteltu, joten ei muuta kuin liikkeelle. Ensimmäinen pysähdys on Piippolassa. Pienellä pohjoispohjalaisella paikkakunnalla on kuitenkin erityinen paikka suomalaisen kirjallisuuden historiassa. Täällä syntyi vuonna 1905 kirjailija Pentti Haanpää. Haanpään merkitys kotiseudulle näkyy Piippolassa edelleen. Kylän raiteilta löytyy esimerkiksi suuri muraali, joka muistuttaa paikkakunnan tunnetuimmasta kirjailijasta. Matkamme jatkuu Piippolan kirkolle. Tällä kertaa kirkkoa ei kuitenkaan päästä ihailemaan aivan parhaimmillaan. Se on remontissa. Ja sade sen kun jatkuu. Aivan kirkon viereltä, sitä ympäröivästä vanhasta kirkkotarhasta, löytyy myös varsinainen syy pysähdykseemme. Täällä sijaitsee Pentti Haanpään viimeinen leposija. Pentti Mikael Haanpää syntyi Piippolassa 14. lokakuuta 1905. Hän kasvoi pohjoispohjalaisessa maalaisympäristössä, kaukana suurista kaupungeista ja kirjallisuuden piireistä. Juuri tästä ympäristöstä tuli myöhemmin hänen kirjallisuutensa tärkein maisema. Kirjoittaminen ei ollut suvussa vierasta. Myös Haanpään isä ja setä kirjoittivat, ja hänen isoisänsä Juho Haanpää oli mukana perustamassa Suomen kirjailijaliittoa. Pentti Haanpään oma koulutie jäi lyhyeksi. Hän jätti kansakoulun 2 kesken, vaikka oli koulunsa paras oppilas. Haanpää alkoi kirjoittaa jo nuorena. Vuonna 1925, vain 20-vuotiaana, ilmestyi hänen esikoisteoksensa Maantietä pitkin. Samana vuonna nuori Haanpää joutui myös ensimmäistä kertaa kunnolla pois tutuista kotimaisemistaan. Lähtiessään suorittamaan asepalvelustaan Karjalan Kannakselle, hän näki junan ensimmäisen kerran elämässään. Armeijakokemus jätti häneen vahvan jäljen. Vuonna 1928 ilmestynyt Kenttä ja kasarmi kuvasi sotilaselämää kriittisesti ja herätti voimakkaan kirjasodan. Haanpäätä syytettiin jopa armeijan häpäisemisestä ja kommunismista. Seuraavat vuodet olivat kirjailijalle vaikeita. Vuoden 1930 jälkeen hän ei saanut teoksiaan julkaistuksi useaan vuoteen. Vasta vuonna 1935 ilmestynyt Isännät ja isäntien varjot katkaisi hiljaisen kauden. Mutta Haanpää ei lopettanut kirjoittamista, eikä hän jättänyt Piippolaa. Vaikka kirjailijan maine vähitellen kasvoi, Haanpää ei muuttanut Helsingin kirjallisuuspiireihin. Hän asui koko elämänsä Piippolassa ja kirjoitti maailmasta, jonka tunsi, metsistä, maanteistä, savotoista ja niiden ihmisistä. Talvisodan syttyessä Haanpää joutui itse keskelle sotaa. Hän palveli jalkaväkirykmentti 40 rivimiehenä Kemijärvellä ja Sallassa sekä myöhemmin Viipurinlahdella. Sodan kokemukset päätyivät myös kirjallisuuteen. Vuonna 1940 ilmestyi Korpisotaa. Realistinen kuvaus sodasta tavallisen rivimiehen näkökulmasta merkitsi samalla uutta käännettä Haanpään kirjailijan uralla. Haanpäästä tuli ennen kaikkea novellisti, mutta hän kirjoitti myös romaaneja. Hänen tunnetuimpiin teoksensa kuuluivat Korpisotaa, Jauhot ja Noitaympyrä. Noitaympyrällä on oma erikoinen historiansa. Haanpää kirjoitti teoksen jo 1930-luvulla, mutta sitä ei hänen elinaikanaan julkaistu. Kirjana se ilmestyi vasta Haanpään kuoleman jälkeen. Sotien jälkeen kirjailijan arvostus kasvoi edelleen, ja vuonna 1948 hänelle myönnettiin Pro Finlandia-mitali. 1940-luvun lopulla Haanpää hankki korpelaisen mökin Ison Lamujärven rannalta Pyhännältä. Siellä hän saattoi viettää pitkiäkin aikoja yksin, kirjoittaen ja kalastaen. Syyskuun 30. päivänä vuonna 1955 Haanpää oli jälleen Iso Lamujärvellä. Nousi syysmyrsky. Pentti Haanpää hukkui korpelaisen lähivesillä. Hän oli kuollessaan 49-vuotias. Vain 2 viikkoa myöhemmin hän olisi täyttänyt 50 vuotta. Haanpää tuotiin takaisin kotiseudulleen ja haudattiin tänne Piippolaan. Hänen elämänsä päättyi samoilla pohjoispohjalaisilla seuduilla,
joilla se oli alkanut, ja joiden ihmisistä ja maisemista hän oli ammentanut kirjallisuutensa lähes koko elämänsä ajan. Piippolan metsät, tiet ja ihmiset jäivät kuitenkin elämään hänen teksteissään, ja niiden mukana myös Pentti Haanpää. Ennen kuin jätämme Piippolan taaksemme, vanhalta hautausmaalta löytyy vielä yksi pysäyttävä muistomerkki. Sen äärellä siirrytään yhden ihmisen tarinasta satojen ihmisten kohtaloon. Muistolaatassa kerrotaan, että tälle paikalle on haudattu 500 nälkään ja tauteihin kuollutta seurakuntalaista vuosina 1866–1868. 500 ihmistä. Suomen suuret nälkävuodet iskivät ankarasti myös näille seuduille. Muistomerkin äärellä tuon ajan mittakaavaa on vaikea edes käsittää. Samalla paikalla lepää satoja ihmisiä, joiden nimiä tämä kivi ei kerro. Mutta heidän tarinansa ei jää tällä matkalla tähän, sillä myöhemmin Nivalassa kohtaamme jälleen muistomerkin samoina nälkävuosina kuolleille. Nyt on kuitenkin aika jättää Piippola taaksemme. Matka jatkuu kohti Nivalaa. Nivalassa suuntaamme kirkolle ja sitä ympäröivälle kirkkomaalle. Tämä hautausmaa on ollut käytössä jo vuodesta 1760 lähtien, ja sen muistomerkeissä näkyy monta Suomen historian vaikeaa vaihetta. Mutta ensimmäisenä pysähdymme yhden miehen haudalle. Miehen, joka lähti näiltä seuduilta Suomen politiikan huipulle, mutta jonka viimeinen matka oli tarkoitus tehdä takaisin tänne. Kyösti Kallion. Kyösti Kallio syntyi 10. huhtikuuta 1873 Ylivieskassa. Hän kasvoi suuressa perheessä 12 lapsen joukossa. Nuori Kyösti kävi koulua Raahessa ja myöhemmin Oulun Lyseossa, mutta ylioppilaaksi asti koulutie ei vienyt. Hänen elämänsä suunta löytyi lopulta maataloudesta. Kallio muutti Nivalaan ja ryhtyi isännöimään Heikkilä-Mehtälän suurtilaa. Ja juuri Nivalasta tuli hänen kotinsa. Kallio ei ollut maanviljelijä vain nimellisesti. Hän kehitti tilansa määrätietoisesti, raivasi lisää peltoa ja otti käyttöön uusia viljelymenetelmiä. Samalla nuori isäntä kiinnostui yhä enemmän myös yhteisistä asioista. Vuonna 1895 hän oli perustamassa Nivalaan nuorisoseuraa. Siellä Kyösti tutustui Kaisa Nivalaan. He menivät naimisiin vuonna 1902. Perheeseen syntyi 6 lasta, ja samalla kun Kyöstin yhteiskunnalliset tehtävät veivät häntä yhä useammin pois Nivalasta, Kaisa kantoi suuren vastuun kodista ja tilasta. Politiikka vei Kallio vähitellen yhä kauemmaksi Nivalasta. Vuonna 1904 hänet valittiin säätyvaltiopäiville talonpoikaissäädyn edustajaksi. Eduskuntauudistuksen yhteydessä Kallio puolusti muun muassa naisten äänioikeutta ja vastusti köyhyyteen perustuvaa äänivallan rajoittamista. Kun Suomi itsenäistyi, Kallio oli jo valtakunnan politiikan keskeisiä vaikuttajia. Hän kuului Svinhuvudin senaattiin, joka johti Suomen itsenäistymistä vuonna 1917. Sisällissodan aikana Kallio jäi punaisten hallitsemaan Helsinkiin vaikean ja epävarmaan tilanteeseen. Sodan päätyttyä hän pyrki sovittelevaan linjaan. Myöhemmin Kallio toimi useaan otteeseen ministerinä, eduskunnan puhemiehenä ja 4 hallituksen pääministerinä. Yksi hänen tärkeistä tavoitteistaan liittyi siihen maailmaan, josta hän itse tuli, maahan. Kallion mukaan nimetty vuoden 1922 Lex Kallio oli asuttamislaki, jonka avulla pyrittiin mahdollistamaan uusien pientilojen perustaminen ja maan hankkiminen myös maattomalle väestölle. Maanviljelijä Nivalasta oli noussut yhdeksi nuoren tasavallan vaikutusvaltaisimmista poliitikoista. Vuonna 1937 Kyösti Kallio valittiin Suomen tasavallan 4. presidentiksi. Hän ja Kaisa muuttivat Nivalasta presidentin linnaan. Mutta presidenttikaudesta tuli kaikkia muuta kuin helppo. Marraskuun 30. päivänä 1939 Neuvostoliitto hyökkäsi Suomeen. Talvisota alkoi. Presidentti Kallio joutui johtamaan maata yhtenä sen historian vaikeimmista hetkistä. Sodan aikana hänen terveytensä heikkeni. Kallio oli saanut sydäninfarktin jo alkuvuodesta 1939 ja elokuussa 1940 hän sai vakavan aivoinfarktin. Voimat eivät enää palautuneet entiselleen. Marraskuussa 1940 Kyösti Kallio pyysi eroa tasavallan presidentin tehtävästä. Edessä oli paluu kotiin, Nivalaan.
Joulukuun 19. päivänä 1940 Risto Ryti valittiin Suomen uudeksi presidentiksi. Samana iltana Kyösti ja Kaisa Kallion oli määrä lähteä junalla Helsingistä kohti Nivalaa. Helsingin rautatieasemalla entiselle presidentille järjestettiin juhlallinen lähtöseremonia. Kunniakomppania oli paikalla, soittokunta aloitti porilaisten marssin, mutta Kyösti Kallio ei koskaan päässyt junaan. Hän lyyhistyi asemalaiturilla ja kuoli. Kyösti Kallio oli 67-vuotias. Miehen, jonka oli tarkoitus palata presidentin tehtävistä takaisin kotiinsa Nivalaan, viimeinen kotimatka tehtiin lopulta Arkussa. Tänne Nivalan kirkkomaalle Kyösti Kallio haudattiin. Hänen rinnallaan lepää vuonna 1954 kuollut puoliso Kaisa. Ja heidän hautamuistomerkkinsä suunnitteli heidän oma poikansa, kuvanveistäjä Kalervo Kallio. Kallioiden haudalta matka jatkuu vain muutaman askeleen päähän. Valkoisten puuristien rivistä kertoo jälleen yhdestä Suomen historian raskaista vaiheista. Nivalan sankarihaudoilla lepää yli 200 sodissa kaatunutta. Niiden äärellä seisoo talvi- ja jatkosodan muistomerkki. Ja tässäkin Kallion perheen tarina jatkuu. Myös tämän muistomerkin suunnitteli Kyösti Kallion poika Kalervo. Vuonna 1960 paljastettu patsas kuvaa perhettä. Isä on poistumassa sankarien joukkoon. Äidin kasvoilla näkyy suru. Hänen sylissään oleva pieni lapsi katsoo kohti tulevaisuutta. Ristien keskellä patsaan aihe saa aivan toisenlaisen painon. Nivalan kirkkomaalla Suomen sotien historia ulottuu kuitenkin vielä talvisotaakin kauemmaksi. Täältä löytyy myös vuoden 1918 sodassa kaatuneiden muistomerkki. Sen suunnitteli yksi Suomen tunnetuimmista kuvanveistäjistä, Emil Wikström. Muistomerkki paljastettiin vuonna 1918. Vielä yksi muistomerkki vie meidät samoihin itsenäistymisen vuosiin. Nivalan kirkkomaalla muistetaan myös jääkäreitä. Jääkäriliike syntyi aikana, jolloin Suomi oli vielä osa Venäjän keisarikuntaa. Nuoria suomalaisia lähti salaa Saksaan saamaan sotilaskoulutusta tavoitteena Suomen irrottautuminen Venäjästä. Myös Kyösti Kallion oma tarina sivuaa jääkäriliikettä. Toisen sortokauden aikana hän osallistui jääkäriliikkeen värväystoimintaan. Täällä samassa kirkkomaassa itsenäistymisen ajan historia alkaa näkyä melkein kerros kerrokselta. Mutta yksi Nivalan muistomerkeistä vie meidät vielä kauemmaksi, ja tämä tarina on meille jo tuttu. Nyt Nivalassa kohtaamme jälleen nälkävuosien muistomerkin. 1800-luvun loppu oli Suomessa katastrofaalinen. Peräkkäiset katovuodet, ankarat sääolot ja ruokapula ajoivat suuren osan väestöstä nälän partaalle. Mutta ihmisiä ei tappanut pelkästään nälkä. Aliravitsemuksen heikentämien ihmisten keskuudessa levisivät kulkutaudit. Vuosien 1866–1868 suuret nälkävuodet jäivät Suomen historian viimeiseksi suureksi rauhan ajan väestökatastrofiksi. Piippolassa näimme, mitä se tarkoitti yhdelle pienelle paikkakunnalle, satoja kuolleita. Nyt sama tarina tulee vastaan Nivalassa. 2 paikkakuntaa samalla matkalla, 2 muistomerkkiä, ja niiden takana sama Suomen historian synkkä ajanjakso. Nivalan kirkkomaalla olemme kulkeneet yllättävän pitkän matkan Suomen historiassa. Nälkävuosista itsenäistymiseen, sisällissotaan ja aina talvi- ja jatkosotaan asti. Ja kaiken keskellä yhden nivalalaisen maanviljelijän tie vei aina tasavallan presidentiksi asti. Nivala jää taaksemme. Edessä on tämän matkan viimeinen etappi, Haapajärvi. Haapajärvellä suuntaamme jälleen hautausmaalle. Täällä lepää mies, jonka nimi tuli 1990-luvulla tutuksi lähes jokaisessa suomalaisessa kodissa, Mika Myllylä. Mika Kristian Myllylä syntyi Haapajärvellä 12. syyskuuta 1969. Täältä alkoi matka, joka vei hänet aikanaan suomalaisen hiihtourheilun kirkkaimmalle huipulle. Myllylä tunnettiin poikkeuksellisen kovana harjoittelijana. Menestys ei tullut hetkessä, vaan vuosien työn kautta. Ensimmäisissä olympialaisissaan Albertvillessä vuonna 1992 hän jäi vielä ilman mitallia. 2 vuotta myöhemmin Lillehammerissa Myllylä nousi maailman huipulle voittamalla olympiahopeaa 50 kilometrillä sekä 2 pronssimitalia. Suomalainen hiihtoyleisö oli saanut uuden tähden. Seuraavien vuosien aikana Myllylästä tuli yksi suomalaisen hiihdon suurista nimistä.
Hänessä oli sitkeyttä ja periksi antamattomuutta, johon suomalaisen yleisön oli helppo samaistua. Vuonna 1997 Trondheimissa Myllylä saavutti ensimmäisen maailmanmestaruutensa 50 kilometrillä. Vuotta myöhemmin koitti yksi hänen uransa suurimmista hetkistä. Nakanon olympialaisissa vuonna 1998 Myllylä hiihti 30 kilometrin perinteisen kilpailun olympiavoittajaksi. Raskaissa olosuhteissa ero toiseksi sijoittuneeseen kasvoi yli 1,5 minuuttiin. Haapajärveltä lähtenyt hiihtäjä oli olympiavoittaja, ja vielä oli tulossa yksi häikäisevä talvi. Ramsaun MM-kisoissa vuonna 1999 Myllylä voitti 3 henkilökohtaista maailmanmestaruutta 10, 30 ja 50 kilometrillä. Hän oli uransa huipulla. Kaikkiaan Myllylä saavutti 6 olympiamitalia ja 9 MM-mitalia, joista 4 oli kultaisia. Hänet valittiin 2 Suomen vuoden urheilijaksi. Myllylän nimi oli tullut tutuksi lähes jokaisessa suomalaisessa kodissa. Sitten tuli vuosi 2001. Lahden MM-kisojen doping-kriisi muutti suomalaisen hiihdon ja myös Mika Myllylän uran suunnan. Myllylä oli yksi 6 suomalaisesta hiihtäjästä, jotka jäivät kiinni kielletyn aineen käytöstä. Hän sai 2 vuoden kilpailukiellon. Myöhemmin hän kertoi käyttäneensä uransa aikana myös epohormonia. Se kuuluu hänen tarinaansa, eikä sitä voi pyyhkiä pois. Mutta yhden ihmisen elämä ei myöskään mahdu yhteen tapahtumaan. Kilpailukiellon jälkeen Myllylä palasi vielä laduille. Tie takaisin maailman huipulle osoittautui kuitenkin vaikeaksi ja vuonna 2005 hän päätti kilpauransa. Hiihto oli ollut vuosien ajan suuri osa hänen elämäänsä. Sen jälkeen uuden suunnan löytäminen ei ollut helppoa. Myllylle myöhempiin vuosiin mahtui vaikeita vaiheita, ja niitä elettiin myös julkisuuden katseen alla. Mika Myllylän elämä päättyi 5. heinäkuuta vuonna 2011. Hän oli vain 41-vuotias. Myllylä haudattiin tänne Haapajärvelle, samoille seuduille, joilta hänen matkansa oli aikanaan alkanut. Kun hänen haudallaan nyt seisoo, hänen tarinansa on vaikea tiivistää pelkkiin mitalleihin, eikä myöskään niihin tapahtumiin, jotka varjostivat uran loppua. Siihen mahtui paljon enemmän. Haapajärveltä lähtenyt nuori hiihtäjä nousi vuosien työn jälkeen maailman parhaaksi. Hän koki olympiavoiton ja maailmanmestaruuden hetket, mutta myös urheilijan elämän raskaimman puolen. Mika Myllylän tarinassa oli suuria onnistumisia, virheitä ja vaikeita vuosia, mutta ennen kaikkea se oli yhden ihmisen elämä. Täältä Haapajärveltä hänen latunsa aikanaan alkoi, ja tänne hän lopulta palasi. Mika Myllylän tarina ei pääty hänen haudalleen. Haapajärvellä häntä muistetaan myös aivan toisenlaisella tavalla. Kaupungin keskustassa seisoo kuvanveistäjä Seppo Kalliokosken suunnittelema muistomerkki, joka paljastettiin vuonna 2020. Teoksen nimi on yksinkertainen, mutta paljon puhuva. Murtunut latu. Nimi tuntuu sopivan Mika Myllylän tarinaan monella tavalla. Latu vei hänet Haapajärveltä kauas maailmalle olympialaisia maailmanmestaruuksiin, mutta se ei kulkenut suorana loppuun asti. Muistomerkki ei kerro vain hiihtäjästä tai hänen saavutuksistaan. Se muistuttaa ihmisestä, jonka elämän tarina jäi suomalaisille mieleen. Ja ehkä juuri siksi Murtunut latu on niin osuva nimi. Tähän päättyy tämänkertainen matkamme. Piippola, Nivala, Haapajärvi. 3 paikkakuntaa, 3 hyvin erilaista suomalaista ja monta muuta tarinaa, jotka tulivat vastaan matkan varrella. Ja sade? Se jaksoi mukana loppuun asti. Ehkä tällaiselle matkalle harmaa päivä lopulta sopiikin. Pentti Haanpää, Kyösti Kallio ja Mika Myllylä kulkivat hyvin erilaiset tiet. Tänään nuo tiet toivat meidät heidän luokseen, sillä jokaisella haudalla on tarinansa.